20-luvun vetovoimaisin kaupunki. Ja Manhattania kansoittivat kiehtovat ja hienostuneet ihmiset. Kaupunki sykki elämää ympäri vuoron. Nuoret kaunottaret tanssivat jatsin tahtiin. Miljonääriksi saattoi tulla yhdessä yössä. Juhlaa tuntui kestävän loputtomiin. Uusi vuosikymmen alkoi ylevällä kokeilulla. Voimaan astui kieltolaki. Alkoholin valmistus, kuljettaminen ja myyminen kiellettiin koko maassa. Ostaminen ja nauttiminen pysyi kuitenkin sallittuna. Valtavat määrät alkoholijuomia valutettiin viemäreihin. Kansakunta oli äänestänyt kieltolain puolesta, mutta lain valvonta osoittautui mahdottomaksi. Teollisesti valmistetut vaatteetkin yleistyivät. Vaatettajat siirtyivät yksilöllisesti räätälöidystä asusta valmispukuihin, joita löytyi joka koolle, iälle ja kukkarolle sopivina. Työväestön palkat nousivat merkittävästi, ja kun verot alenivat, amerikkalaisten kotitalouksien ostovoima kasvoi. Pesukoneet, jääkaapit ja pöllynimurit olivat viimeistä huutoa ja merkitsivät ajan säästöä niin kotiäideille kuin työssäkäyville. Liikuteltava musiikin kuuntelulaite oli muotitietoisten ja vapaamielisten nuorten naisten mieleen. Nämä 20-luvun amerikkalaisnaiset tunnettiin nimellä Flappers. Nimi johtui heidän tanssityylistään, ja he määräsivät koko vuosikymmenen tahdin. He olivat uuden aallon elinkeinon mainonnan kohde. Nuori polvi palvoi uutta jazzmusiikkia, jota vanhoillinen väki piti turmeltuneena. Naiset pukeutuivat häkellyttävän lyhyisiin hameisiin ja rohkeisiin hattuihin. He harrastivat muotitanssin Charlestonia ja uskoivat voivansa käyttäytyä oman mielensä mukaan. Hiukset leikkautettiin muodinmukaisesti lyhyiksi poikatyttötyyliin. 20-luvun nuoria pidettiin menetettynä sukupolvena, koska he kielsivät amerikkalaiset moraaliperinteet. Kapinallisille maistui myös kielletty juoma, alkoholi. Maassa oli arvioltaan 32 000 gangstereiden salakapakkaa, joiden liiketoiminta oli suurimittaista ja verotonta. Syrjäkujilla toimi lisäksi satoja tuhansia halpaa ja turruttavaa viinaa myyviä nurkkakuppiloita. New Orleansista alkanut jatsin aikakausi juurtui muodikkaalle mustien asuinalueelle. Ajan kiehtovin musiikki kantautui koteihin radion välityksellä. Musiikin rytmit kaikuivat iloisesti kaikkialle maailmaan. Lähestyessä loppuaan melkein jokainen tuntui pyrkivän julkisuuden valokeilaan. Viehättävät nuoret naiset saattoivat hankkia julkisuutta kauneuskuningattareina. Monet amerikkalaiset kävivät elokuvissa joka viikko kokonaiskävijämäärän ollessa 100 miljoonaa. Lamavuosien aikana tuotettujen filmien katsojat näkivät jotain aivan muuta kuin kärsimystä. Todelliset tilastot kertovat omaa tarinaansa. Vaurauden huipulta laman pohjamutiin ovensa sulki 9 000 pankkia ja 100 000 yritystä meni nurin. Työttömyys kasvoi 3,2–25%. Työläisistä 1/4 menetti työpaikkansa. Kaupungeissa puhkesi väkivaltaisuuksia. Työttömät kävivät viranomaisten kimppuun riittämättömistä avustuksista ärsyntyneinä.